Tervetuloa Nilfiski siniseen kulmaan ja meillä olisi tänään aiheena sitten uusi Excellent 180-12 SA eli Smart Assistant painepesuri. Ja tästä pesuristahan löytyy samalla tavalla kuin kaikista Nilfisk painepesureista niin metallinen ja itse imevä pumppu. Ja täällähän sitten myöskin männät on tehty rosterista eli kestävä pumppu. Ja tämän pesurin pumppu pystyy tuottaa 180 baarin maksimipaineen ja 500 litraa vettä. Sitten niin kuin näkyy, niin 5 vuoden takuu näille kaikille meidän Excellent ja Premium-sarjan pesureille. Se on uusi juttu tälle vuodelle. Ja tässä koneessa on sitten myöskin letkukela, painopiste matalalla, kone pysyy hyvin pystyssä ja letku tuodaan vielä täältä alhaalta, joka sitten tuo sen vedon myöskin tuolta alhaalta, niin silloin kone pysyy hyvin siellä pystyssä pesuhommissa. Ja koneessa on 12 metrin teräskudos vahvistettu kuminen paineletku, eli se on taipusa, mukava käyttää. Ja sitten päässä on vielä toi meidän pyörivä pikaliitin sinne pesukahvaan, niin se estää sen letkun kiertymisen kautta sitten murtumisen. No niin, sitten on kone pyörätetty ympäri ja täältähän meillä löytyy sitten tämä teleskooppinen vetoaisa, eli lukkiutuu ylös ja alas. Voidaan ripustaa vaikka seinään roikkumaan, se kestää kyllä. Sitten täältä koneen päältä löytyy virtanappi. Täällä on se Smart Assistant, eli se pesuapuri. Näytetään pian, miten se toimii. Ja sitten täältä löytyy myöskin matalapainesuutin, joka sopii sitten tuonne kahvan päähän. Näytetään myöskin pesuhallissa. Sähköjohdolle säilytyspaikka. Saadaan se lukittua remmillä paikalleen. Sitten täältä löytyy pesuainevaahdotin Power Foam Blaster, mitä voidaan sitten säätää tarpeen mukaan. Sitten löytyy säilytyspaikka kahvalle ja suihkuputkelle. Ja tässähän on 3-in-1 suutin, näytän kohta miten se toimii. Ja sitten on koneessa vielä isot pyörät, joten sitä on helppo liikutella, vaikka olisi sorapiha tai tarvitsee jonkun kynnyksen yli mennä. Kun kone painaa kuitenkin 20 kiloa, niin se on silloin helppo siirrellä. No niin, täällä olisi sitten pesuvehkeet näytillä, eli täältähän meillä löytyy ensinnäkin pesukahvasta on lukituksen vapautusnappula, eli tästä kun mä painan ja samalla käännän, me voidaan kääntää tätä suihkuputki-suutin yhdistelmää, jolloin päästään sitten paremmin pesemään paikkoja, hankalia paikkoja tai kääntämään harjan suuntaan tai mitä halutaan tehdäkin. Sitten täällä kahvassa on kiinni suihkuputki ja sehän on tällaisella bajonet-pikaliittimellä kiinni. Ja suihkuputken päästä löytyy sitten tämä 3-in-1 suutin, eli monitoimisuutin, ja se on click and clean liitännällä, eli mä painan tuosta sinisestä nappulasta ja vedän, suutin lähtee irti ja sitten vaan suutin takaisin paikalleen. Se on siinä. Ja täältä suuttimestahan löytyy tosiaan 3 asetusta, eli siellä on pyörivä teho, on se RAF-suutin, sitten on Gentle 1, se on 20 astetta leveä viuhkasuutin ja sitten löytyy vielä 60-asteinen leveämpi viuhkasuutin. Ja niitähän saadaan sitten valittua täältä kääntämällä suihkuputkeen. Ja täältähän voidaan sitten säätää täältä suihkuputkea kääntämällä, mikä suutin halutaan käyttöön tuolta monitoimisuuttimesta. Eli lähtötilanteessa on nämä 2 palloa täällä, jotka ilmaisee, että se on silloin myöskin mahdollista tuo suutin irrottaa. Eli RAF-suutin ja se toimii näin. Sitten kun pyöräytetään suihkuputkea, meillä tulee seuraavana Gentle 1, eli se on se 20 astetta leveä viuhka, ja sehän toimii näin. Ja sitten viimeisenä meillä on tämä Gentle 2, eli 60 astetta leveä viuhka, ja se toimii käytännössä näin. No niin, sitten olisi se Smart Assistant, eli tässähän on hyvä puoli se, että tämä ei tarvitse mitään paristoa, vaan tämä ottaa virtansa sitten tuolta verkkovirrasta, eli kun koneeseen laitetaan sähköjohto kiinni, virrat päälle, niin sinne syttyy tämän näköinen näyttö. Eli täällä on opas lisää vaihtoehdot, eli jos me mennään nyt tästä ensimmäisenä tänne opaspuolelle, niin täältä tämä antaa sitten erilaisia pesukohteita, niitä on täällä useampia. Ja sitten täällä on lisäksi inspiraatio, mistä löytyy sitten lisää QR-koodin takaa, pääsee meidän sivuilta kattoo. Jos me otetaan vaikka tuosta nyt ihan ensimmäinen toi patio, niin näyttö opastaa,
mitä pitäisi tehdä, missä järjestyksessä, kun ruvetaan sitä terassia pesemään tai kiveystä. Ja käydään vaihekohtaisesti läpi, miten se homma toimii. Noin. Sitten, jos me mennään tänne lisäpuolelle, niin täältä voidaan ensinnäkin valita kieli. Tännehän löytyy, niin kuin näkyy, niin suomen kieli, mutta täällä on kielivaihtoehtoja vaikka kuinka paljon sitten, mille kielelle haluaa tämän Smart Assistantin laittaa. Löytyy säilytysohjeet, eli mitä pitäisi tehdä, kun lopetetaan pesurin käyttö. Siellä näytetään taas vaiheelta, mitä tehdään. Ja sitten täältä löytyy käyttöohje, täältä löytyy myöskin vianmääritysohjeita, ja sieltä kun mennään QR-koodilla kännykällä, niin päästään sitten katselemaan lisää. Sitten täältä pääsee myöskin käyttötietoihin, eli täällä on tärkeitä tietoja. Eli tässä näkyy nyt kuinka paljon tätä konetta on yhteensä koko tämän koneen elinajan käytetty. Eli tämähän on melko uusi kone. Tämä on vain 14 minuuttia 10 sekuntia käytetty. Se on kuluttanut 130,1 litraa vettä ja veden keskilämpötila on ollut 14,7 astetta. Ja sitten täällä näyttää viimeisen käyttökerran, eli se kerta kun sitä on viimeksi käytetty, silloin on mennyt 6 litraa vettä ja veden lämpötila on ollut 15,1 astetta. Toki käyttöaikakin on ollut aika lyhyt, 47 sekuntia. Eli tollaisia monennäköisiä juttuja löytyy tuolta Smart Assistantista ja se tosiaan toimii tässä koneessa, ei tarvitse mitään kännykkääppiä tai muuta vastaavaa. Ja siinä on muisti, eli kun sammutetaan koneesta virrat ja pistetään virrat takaisin, niin täällä, jos mennään nyt takaisin tuonne käyttötietoihin, niin ne on säilynyt siellä. Eli tuossa on historia-aikana ja tuosta sitten näkyy viime käyttökerta, eli nyt sehän on nollaantunut. Semmonen. Sitten on lyöty Power Foam Plasteri kiinni ja siellä on meidän Snow Foamia sisällä. Ei muuta kuin ammutaan tuohon seinään. Mä vähän säätelen tuossa käytön aikana sitten kulmaa ja muuta. No, jos sitten Excellent 180 käyty läpi ja sieltähän löytyi monennäköisiä mukavia juttuja tästä uudesta pesurista ja kiitoksia, että jaksoit katsella videon ja pistähän peukkuun ja kanava seurantaa, jos tykkäsit, niin näet sitten jatkossakin, mitä ihmeellistä täällä sinisessä kulmassa tapahtuu. Kiitoksia.